valmis. Start! Tässä lajissa ehkä tärkeintä on pystytään huomioon se, että kädet pysyvät mahdollisimman suorana ja ei nouse tuosta silmäliike yli eikä laske sitten myöskään leukan apuolelle. Tiukasti sitten pakarat ja se kiinni siellä telineessä. Keskitytä, henkitä. Siinä se lyhykäisyydessä. Sitten vaan nautitaan ja ollaan. Rauhallisesti henkitä, rauhallisesti. Ei tunnu missään. Se ei taas ole ollenkaan mitään huono aika. No jokainen lähtee kokeilemaan. Että mä vahingoskaan. Ja Tarja Karhu siellä jo valmistautuu sitten omaan koitokseensa. Herranen korjaan täällä. Start! No niin, ja sitten vähän tumppua yhteen ja ruvetaan kannustamaan myös. Thank you.